Tuukko, congratulations, that's a nice hat you are wearing. Thank you very much. Does it fit me? Yeah, it's great. Thank you very much. I think I deserve it. Yeah, definitely. You scored three beautiful goals. Tell me about those goals. First of all, I need to thank my teammates because it was a great work today. And I think the first goal came from the throw-in and Hünninen to me when I did the flick to Hämäläinen, and he took it with the hand. And I think the ref left the advantage, but I get the ball back and I shoot, but he came back to the advantage. So we got the penalty, I score. And the second one is this header. It's coming from the left side. And I think I was in the draw again against Hämäläinen. And finally, I headed inside the net. So, and the third goal for the victory was it was just amazing. I think I got the ball. I didn't think. I just went fast. I dribbled two defenders. One, I pushed the ball forward. And the second one, I just fake it. And I lovely put it in the corner. So I'm just happy for the 3 points today and the hat trick. And a great atmosphere here in Tammela. Yeah. Thank you for the supporters. And they came fully today. It was not a good weather, but they were there to push us, and we're really happy that we didn't give up. So thank you to the fans also. The team has played 12 consecutive games without a loss. There must be a great atmosphere. Yeah, actually we got many players fit, so in the practice it's hard. We set a target to go forward and forward, so we are in a good mood, good atmosphere, good period. So we want to get the medal this year. So we're going to keep on pushing. So it's only a teamwork. So we are happy for that. And you are now leading the scoring stats. How does it make you feel? I just feel happy. And since I beat my record, since I reached the 11 goals, I just keep on going. But I was a little bit frustrated last game because we could make it better. So we came here in Tammela and I had the hurt to score. So after I was really happy that the first goal came early. So it left me some time to score the others. So I'm just happy. So I didn't take anything really serious. So I'm just doing my games and let's see in the end of the season. When we look at the rest of the season, what do you think will happen? Goals. Only goals. that's what I'm seeing. Last question. What are you going to do with the hat? Maybe put it on top of the TV so he has to remember me like I need to push till the end of season. So it's not finished yet. Thank you, Tuukko. Thank you very much. Marko Matroonen, upea voitto kotiyleisön edessä, 3-2 tulos Ropsia vastaan. Mitkä on päällimmäiset mietteet? No ihan loistavat tietysti, että noustiin takaa lopussa voittoon, niin mikä se hienompaa, että kolme todella iso pistettä loppukautta ajatellen. Tämä oli oikeastaan nyt niin kuin viides kerta, kun noustaan takaa ja osamassa suht lyhyen ajan sisään, niin mistä se kertoo? No mun mielestä ainakin siitä, että no niin kuin nytkin oli kaksi peliä 4 päivän sisään, että meillä on aika laaja iso rinki, että tänäänkin oli jonkin verran vaihto edelliseen ja sitten tuli tuoreita kovia jätkiä, tuli penkiltä ja toi sit meidän peliin lisää, että mun mielestä se ainakin kertoo siitä, että meillä on hyvä laaja joukkue, että löytyy ratkaisijoita sitten moneltakin rintamalta ja pystytään tosiaan kääntämään näitä pelejä lopussa. Aivan. Jos palataan vielä tuohon matsiin, niin siinä Rops pääsi tulemaan 1-1 tasoihin tuolla pilkkutuomiolla. Miten sä itse näet sen tilanteen, että olit siinä aika lähellä Roihan kanssa? No joo, siinä ensinnäkin ennen sitä puolustettiin koko joukkueena vähän heikosti. Ei mitään siinä, Rike mun mielestä ehkä oli alueen ulkopuolella. Voi olla, että on eri mieltä kuin nämä videolta, en tiedä, mutta ainakin siinä tilanteessa tuntui, että olisi ollut ulkopuolella. Mutta tuomari päätti laittaa pilkulle, eikä siinä mitään. Näin se joskus menee. Mutta onneksi noustiin tosiaan lopussa. Lopussa sitten tärkeäseen voittoa. Aivan, kyllä se vähän kyseenalainen oli, mutta näillä mennään 50-50. Mitä jos mietitään tulevaa loppukautta, niin miten tästä eteenpäin? Ensi viikolla myös iso peli täällä Tammelassa HJK:ta vastaan. No joo, siis meillä on hienot asetelmat, että hommat on siinä mielessä omissa käsissä, että meillä on meidän
meidän tavoitteeseen hyvät mahdollisuudet ja joukkueen terveystilanne on aika hyvä ja semmoinen hyvä vire, että tulee olla kyllä hieno loppukausi meillä. Varmasti myös henkilökohtaisestikin hieno vähän niin kuin voittaa vaikeuksia. Sullakin on ollut loukkaantumisia tässä tällä kaudella ja vastoinkäymisistä on päästy yli. No joo, on ollut erinäköisiä, sanotaan näin, että on perheessä ollut vähän surua ja vähän henkilökohtaisia loukkaantumisia, mutta ei, ne kuuluu futikseen ja tähän elämään. Mutta hienoa olla tässä porukassa mukana, että täältä on saanut tukea ja ollaan yhdessä menty eteenpäin. Elämää jalkapallon ohessa niin sanotusti. No joo, kyllähän se on just näin, joo. Kyllä. Yes. Kiitos haastattelusta. Kiitos.